Aleksi Salonen, pelaajan näkökulmasta, niin mitenkä noi kolme voitokasta harjoituspeliä oli sun mielestä pelillisestä näkökulmasta? No mun mielestä saatiin näkymään niitä asioita tavallaan, mitä uusi valmentaja ja uusi valmennusryhmä on tavallaan tuonut tähän vähän lisää, että pikkusen nopeutetaan omaa peliä ja yllättävän hyvin saatiin, että kuitenkin aika alkutekijöissä ja ekoja askeleita vasta otetaan noiden asioiden suhteen, mutta saatiin heti näkymään niitä, niin mun mielestä se on aika hyvä suunta tohon ja tietysti nähtiin, että se tuo voittojakin noissa otteluissa, niin sekin oli mun mielestä plussa. Tässä taas lähdetään vähän retkeilemään nyt edessä sitten Keski-Euroopan turne, joka vähän siellä leireilyä ja sitten pari peliä viikonloppuna, niin millä mieli CHL-retkellä? No hyvällä totta kai, että nämä on vähän niin kuin niitä pelejä, että alkaa niin kuin aikaisemmin jo kunnon pelit, niin saa tavallaan helppoja, tai helposti niitä kovia pelejä tuohon ennen sarjan alkua, että mun mielestä CHL on sen takia ihan loistava systeemi ja käydään vähän mittaa Euroopan tasolla, että missä Tappara tällä hetkellä liikkuu. Niin kuin sanoit, että nyt alkaa ne tosipelit, niin millaisia pelejä on lupa odottaa pelillisesti? No sitä on aina vähän vaikea sanoa, että siellä on niin paljon eksoottisia erilaisia jengejä mukana, että totta kai sen tietää, että kun Eurooppaan mennään, niin siellä jokainen haluaa aina vähän näyttää, että mitä heidän peli on ja fyysisiä pelejä, että yritetään monesti ottaa luulot pois heti alta siinä, kun meet vähän Eurooppaan pyörähtää tätä Suomesta, kun tiedetään, että totta kai Suomessa on kova taso lätkässä ja kaikki haluaa sielläkin myös mitata ja näyttää, että heidän sarja on hyvä, niin veikkaan, että hyviä kovia fyysisiä pelejä tulee aikamoista vauhtikiekkoa luvassa, että saa olla kyllä alusta asti hereillä, että se nähtiin viime vuonnakin. Niin, tosiaan vastassa Salzburg ja Wolfsburg, nämä kaksi ekaa peliä, niin onko mitään tietoa tulevista vastustajista? No ei mitään muuta kuin, mä Jypin kanssa on pelannut Salzburgia vastaan pari kertaakin aiemmin ja tiedän sen, että siellä on en ole nyt katsonut noita rostereita, mutta varmaan kanukkeja aika paljon myös molemmissakin joukkueissa, että aika lailla semmoista jenkkityylistä kiekkoa varmaan luvassa ja sitä kautta just nimenomaan näitä fyysistä, mutta turhasta on liikaa katsoa, että me lähdetään pelastamaan omaa peliä kuitenkin sinne niin ja mittaamaan se taso sitä kautta. Loppuun sitten vielä, niin tosiaan CHL on hyvä formaatti ja siinä on myös niin kuin menestyneille seuralle hyvät palkinnot, niin tulosurheilusta on kyse ja huippu-urheilija otte, niin varmaan tässäkään sarjassa niin ei te Tapparalla mitään muuta tavoitetta ole kuin mestaruus. No se on juuri näin. Totta kai niin kun lähdetään voitosta pelaamaan ja sitten mittaamaan nimenomaan se oma taso ja sitä kautta mennään näyttää, että tämä homma toimii ja tämä on Euroopan tasolla voittavaa lätkää, mitä me pelataan ja pystytään näyttämään, että organisaatiota ollaan ihan Euroopan top 3 jengeä.